Näin on kaikki valmista. Onnistuuko Kimi tekemään hattutempun tänään? Vielä tulee se viides valo ja sitten lähdetään hirmuisella rutistuksella liikkeelle. Kimi saa aivan loistava lähdön. Massa liimautuu kantaa, mutta siellä taistelee myöskin Alonso omalla paikallaan. Heikki Kovalainen seitsemästä ruudusta saa myöskin erinomaisen lähdön. Ja näin tullaan ensimmäiseen mutkaan. Massa haastaa Kimin, mutta ei onnistu. Kimi onnistuu pitämään oman paikkansa. Kierretään vähän kauempaa. Hienosti tullaan sieltä Kimin johdolla. Massa toisena. Oi, oi! Ja sitten BMW Sauber-kuljettajat kolaroivat keskenään. Koko massa lipuu tuosta ohitse massa muiden mukana. Ja siellä on sitten Lewis Hamilton. Hamilton taistelee paremmista paikoista, mutta mikä hienoa, että Heikki Kovalainen on noussut tuohon viiden parhaamman joukkoon. Heikki saa aivan loistava lähdön, mutta täältä tullaan Kimi Räikkösen johdolla. Felipe Massa toisena ja tiukasti tien leveydeltä painetaan ja paahdetaan. Räikkönen, Massa, Alonso, Kovalainen, Trulli, Webber. Missä vaiheessa tulee ensimmäiset pisarat vettä? Siellä tulee ja samalla menee David Coulthard jo ulos. Täällä notkon pohjalla. Kaikkein matalimmassa kohdassa Dunlop-mutkassa hitaammat ajavat noin 90 km tunnissa. Kakkosvaihteella se mennään. Tässä mennään Lewis Hamiltonin kyydissä juuri sinne mutkaan. Siellä on ahdasta. Tiukkaa ahdasta on. Ja jälleen haetaan ohituspaikkoja. Kolhiintumisia ja pieniä pyörähdyksiä. Sieltä mennään hiekalle. Kuka oli, joka meni hiekalle? Nico Rosbergilla on myöskin siellä vaikeuksia. Ja sitten tulee vettä. Noustaan radan korkeimmalle kohdalle. Täällä näkyy, kuinka vesisade on yllättänyt koko alueen. Erittäin rankka kuuro iskee päälle. Räikkönen, Massa ja tässä Nico Rosbergin kyydissä. Mitä oikein tapahtuu? Nico ajaa hiljaa. Koko ajan porukkaa menee ohitse hurjalla vauhdilla. Ja tässä on sitten vaikeuksia. Kimi Räikkönen joutuu oikaisemaan tuon mutkan. Hän tulee tästä varikolle ensimmäisenä. Mutta ai, hän menettää autonsa hallinnan eikä pääse varikolle. Liian kovalla nopeudella ja hän joutuu ajamaan nyt sadekelillä. Yhden kierroksen vielä ja se tulee maksamaan paljon. Samalla kun Massa tulee sisään, Alonso tulee sisään ja sieltä tulee Webber kolmantena sisään. Ja koko joukko, Heikki Kovalainen siellä mukana. Ai, tästä tulee todella jännittävä ja kiihkeä kilpailu. Sade sotkee täysin tämän tilanteen. Lewis Hamilton tulee myöskin varikolle vaihdettamaan renkaita. Yksi kierros ehdittiin ajaa. Paljon siellä tuli myöskin tapahtumaan pientä kolarityynkää ja muuta. Mutta Kimi todellakin missasi tuon tilanteen. Ja auto ajautui ohi varikon portin risteykseen. Ja hän joutui jatkamaan vielä. Täällä sitten korjataan näitä BMW Sauber-kuljettajan vammoja. Nick Heidfeld ja Robert Kubica ottivat siellä yhteen. Ja nyt sitten on kaksitaistelu Alonso vastaan Felipe Massa. Ja tässäkö on nyt sitten se Alonson paikka? Mikäli hän haluaa voittaa tämän kilpailun, niin siellä vettä tulee rankasti. Täällä on Kimi, joka joutuu liukastelemaan kuivankelin renkailla. Ja harmin paikka, että meni. Kyllä. Voi harmin paikka, Kimi Räikkönen. Saattoi tietysti olla, että en tiedä, pystyykö talli määrittelemään, kumpi tulee ensin tällaisessa panikkitilanteessa. Renkaiden vaihto Fisikellaan. Fisikella pyörähtää nurmikon kautta. Mutta joka tapauksessa Kimi ei päässyt renkaiden vaihtoon ja veikkaapa niin, että se maksaa paljon. Kyllä, valitettavasti. Markus Winkelhock ajaa uransa ensimmäistä kilpailua ja kertoi eilen, että hän ei ole... Johtaa kilpailua. Ei ole koskaan ajanut Formula 1 12 kierrosta pidempään. Mutta Winkelhock, oliko hänellä olisiko peräti niin, että Winkelhock nimenomaan, jos Winkelhock otti välikelin renkaat, niin tässä nähdään sitten lopputulos. Ja kuten puhuttiin, Matti, tuossa hieman ennen kilpailun alkua, että kuka ottaisi sen riskin, niin saattaisi sitä hyötyä todella paljon. Tässä nähdään tilanne. Tässä tulee Kimi varikolle ja takaa tulee Massa ja Alonso ja kumppanit. Peli on pelattu tältä osin. Voihan olla, että vielä ihmeitä tapahtuu, mutta harmillinen tilanne. Kerta kaikkiaan harmillinen tilanne Kimi Räikkösen kannalta. Siinä saattoi palaa paljon maailmanmestaruuspisteitä. Todellakin Winkelhock johtaa kilpailua. Ja nyt sitten vaihdetaan Räikköselle renkaan. Ja pannaan sadekelin säädöt myöskin etusiipiin. Ja todetaan nyt tässä vaiheessa kuitenkin sekin tilanne, että kuljettajan sarjaanjohtaja Lewis Hamilton ajaa tällä hetkellä sijalla. Ja siellä toinen Honda kuljettajista Button. Joo, siellä 11 tällä hetkellä Lewis Hamilton. Hamilton on pudonnut sinne Wurtsin Kovalaisen kuunaan. Oi, kun mennään kovaa. Se oli Adrian Sutil.
Ja Hamilton on myös ulkona. Hamilton on myös ulkona tuossa tilanteessa. Voi, voi, voi. Nyt tuli se ensimmäinen keskeytys ja epäonnea sitten oikein huolella. Eilen rajusti. Ja lisää tulee! Niko vetää samaan paikkaan. Mikäs kohta tämä? Ja vielä tulee! Speed! Ja taasko sieltä tulee? Tämä on hirvittävän liukas paikka. Onko niin, nyt että pitäisi olla kyllä turva-auton radalle. Ja varmaan tuleekin. Ja varmaan tuleekin. Vettä tulee mikäli aivan taivaan täydeltä. Nick Heidfeld, kieli keskellä suunta, se on tämä kohta. Lähtösuoran jälkeinen ensimmäinen paikka. Ensimmäinen mutka. Onko Takuma Sato, joka siellä on vaikeuksissa? Joka tapauksessa Hamilton istuu autossa. Siinä on nyt samassa nipussa puolenkymmentä autoa. Varmasti Hamilton etsii sieltä pakkivaihdetta, jotta pääsisi jollain lailla tuolta pois, mutta kyllä se aika epätoivoiselta siinä näyttää. Se toivottu turva-auto. Oi, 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 ja takaa tulee raskaasti. Ja törmääkö tuo? Antonio Liuzzi. Voi kertaa kaikkia, mitä draamaa tämä kilpailun alku on tarjonnut kahden ensimmäisen kierroksen aikana. Se vesimäärä, mikä nyt on tuolla, niin se on kuin järvi. Se on kuin järvi ja siinä ei rengas pidä sitten ei millään. Ja täältä tulee sitten Nick Heidfeld. Kuka kilpailua johtaa? Vieläkö johtaa? Markus Winkelhock. Unvivable. Safety car now, safety car Nick, safety car. Siinä annetaan nyt selvä. Turva-auto on tullut radalle ja Nick oli todennut, että rata on täysin ajokelvottomassa kunnossa. Ja nyt olisi kiva tietää, että mikä on todellinen järjestys, koska mielestäni vielä ainakin toistaiseksi molemmat Ferrarit ovat pysyneet radalla, mutta tässä on McLarenin toisen auton kohtalo. Onko jopa niin, että lasketaanko Hamilton jatkamaan kilpailua? Kyllä. Kyllä. Aika erikoinen tilanne. Nyt Erkki pitäisi... Yleensä kyllä säännöt sanoo sen, että jos tuo auto pitää työntämällä työntää käyntiin, niin se on kielletty. Mutta jos se auto on koko ajan käynnissä ja se nostetaan takaisin radalle, niin se voidaan väittää, että se on myös turvallisuustekijä. Ja näin ollen niin mielestäni Hamilton saa jatkaa ajamista. Se millä siellä hän tällä hetkellä on mielestäni minulle vähän epäselvää, mutta... Tämän hetken uuden kärki on tietääkseni Winkelhock, Massa, Alonso, Webber, Coulthard ja Kovalainen. Heikki on hienosti, Heikki on maltilla vetänyt tämän kilpailun ja on todellakin kuudentena. Räikkönen on seitsemäntenä, pari kello kahdeksantena. Räikkönen on kärjestä tässä vaiheessa 76 sekuntia. Ja tuo aikavertailu nyt on Markus Winkelhockiin, eli itse asiassa nythän nämä... Ajat tasottuvat, kun ryhmittäydytään tuohon turva-auton taakse. Hui hai, olihan melkoinen paukku tämän kilpailun liikkeelle lähtö. Sieltä tulee sitten Massa, Alonso. Ja mikä tämä järjestys on? Webber, Coulthard, Kovalainen, Räikkönen, pari kello.